Rakkaat Juhanen ja Tuijan omaiset, arvoisa kunnioitettu saattoväki, minä haluaisin puhua lyhyesti. Siitäkin huolimatta, vaikka sanottavaa olisi paljon. Mutta koska päivä on kulunut jo näinkin pitkälle, ymmärrän, että te kaikki haluaisitte lähteä pian kotiin. Kuitenkin vanha suomalainen perinne on ollut, että jos voit erota kiittämättä, niin teit väärin. Me tietysti haluaisimme kiittää Juhania kaikesta siitä, mitä te olette täällä kertoneet, hänen tehneen täällä diasporassa, niin kuin me sanomme Pohjanmaalla, ja siellä herännäispiireissä pitkin Suomenniemeä, että ne miehet, jotka lähtivät töihin kauas Suomen kirkosta, olivat diasporassa. Mutta tämäkin tilaisuus osoittaa, kuinka selkeästi sellaisia miehiä on tarvittu ja tarvitaan, jotka kokoavat meitä yhteen. Ei ole olemassa suomalaisia ja ruotsalaisia, vaikka on Finnkampen oikein kova sellainen. Mutta historia osoittaa, miten läheisiä me olemme. Meillä on ollut yhteinen hallinto, yhteinen kirkko, yhteinen vihollinen, yhteiset ystävät. Ei tarvita poliittisia puolueita yhdistämään Suomen ja Ruotsin kansaa. Siitä on ollut helppo jättää politiikka pois silloin, kun puhutaan suomalaisesta ja ruotsalaisesta yhtä aikaa. Me olemme tekisi mieleni sanoa veljeskansaa, aivan samoin kuin me suomalaiset ukrilaiset koemme syvää rakkautta virolaisia kohtaan, niin kuin tekin, jotka olette äidinkieleltänne ja synnynkieleltänne ruotsinkielisiä ja ruotsin maalaisia. Mutta kun vanha sanalasku sanoo minulle, kenen kanssa sinä seurustelet, niin minä sanon, minkälainen sinä olet. Nyt kun minulle on annettu tilaisuus katsella teitä, niin on helppo ajatella, minkälainen oli Juhani. Hän oli teidän kaltaisen. Ne yhdistykset, asiat, tehtävät, kirkolliset ja maalliset tehtävät, joissa hän on saanut olla teidän keskuudessanne, ovat tehneet lujat siteet teidän ja Juhanin perheen välillä. Uskon, että ei ainoastaan Tuijan ja Juhanin, vaan myöskin tämän perheen, rakkaan Juhanin jälkeläisten, lasten ja lastenlasten kanssa. Kiitos teille kaikille. Juhanin virsihän oli, niin kuin täällä kuulimme, sä kuljet seurassa Jeesuksen. Kilpailua tosiaan silloin, kun saadaan kulkea seurassa Jeesuksen, on helppo jatkaa koko elämän ajan. Otin tähän esille, että paremmin ymmärtäisitte, mitä minä aion sanoa tällä viimeisellä lauseella.
lankomieheni perheen ja Kokkolan seurakunnan eläkkeellä olevan rovastin Heikki Vaahtoniemen tervehdyksen tähän tilaisuuteen. Ennen kuin saimme tilaisuuden lähteä tänne Örpyyhyn tyttäreni 50-vuotisjuhlille, saimme kuulla tämän suruviestin, joka yhdisti meidät Juhanin ja minun monella tavalla jo aikaisemmin. Olemme lapsuuden ja koulukavereita keskenään. Olemme kirjoittaneet yhdessä ylioppilaaksi Lapuan yhteiskoulusta. Ja sitä ennen ja sen jälkeen tämän sukulaismiehen kanssa olet paljon tekemisissä. Niin kuin tämä lankomieheni ja serkkuni Heikki Vaahtonen, joka kirjeen nyt haluaisin teille lukea. Hän kirjoittaa tervehdyskirjassaan näin. Kiitos olkoon Jumalalle Karitsalle. Olen Armo Liitossa. Tässä virressä 307 olevat sanat. Viesti saapui Kokkolaan Jussi Rantasesta. Jussi on päässyt vaivojen maasta. Jussi oli jo poikana usein meillä kotona, vaikka sanottiin rämäkäksi siellä Lapualla, maatilalla. Sodan aikana ja myöskin monissa muissa vaiheissa hän oli usein meillä peltotöissä. Olympialaiskesänä, kun saimme tehtyä heinät ja pantua seipäälle, saimme lähteä Helsinkiin seuraamaan olympialaisten loppukilpailuja. 1952, niinhän se taisi olla. Saimme seurata maratonin saapumista. Juoksijat saapuivat stadionille portista. Ja oli ollut myös maratoni sillä hetkellä seuraamassa Olavi Karis, meidän piispamme. Ja myöhemmin hän tässä hartauspuheessaan, olympialaisten päätökspuheessa, tilaisuudessa julisti meille, että viimeinenkin pääsi maaliin. Hyvän nuoruuden ystävän maratoni on nyt päättynyt. Jussi, niin kuin Tuijakin, ovat päässeet maaliin. Voimia teille lapset. Niin olemme mekin jo vanhoiksi ja vaivaiseksi tulleet, että me uskalla lähteä saattamaan ystävä Juhania ja hänen vaimonsa. Se on eivät tienneet tästä mitään. Sirkku ja lapset. Hyvät ystävät, Lapuan yhteiskoulussa, jossa tämä Heikki Lankonin mieheni kanssa saimme opiskella yhdessä Juhanin ja monen muun lapualaisen ja eteläpohjalaisen koulupojan ja tytön kanssa. Meillä oli semmoinen erikoinen koulu, että sieltä lähti joka vuosi vähintään seitsemän opiskelemaan teologiaa. Sieltä tuli pappia niin kuin sieniä sateella. Ja erikoista vielä meidän luokalla oli se, että meillä oli 7 Jussi. Minäkin olen Jussi. Jussi on ilmeisesti sellainen eteläpohjalainen nimi, että se on isälle ja äidille helppo löytää. Ja vaimot ja sisaret ja tyttäret kaikki ovat Liisoja. Jussin monista
yhteydenotosta. Olemmehan olleet vuodesta 1945-40 lähtien toistemme kanssa tekemisissä joka vuosi lähes, voi sanoa näin. Myöskin täällä Ruotsissa, Örten pappilassa, jossa tyttäreni asui. Tuli mieleen tässä, kun Köstin kanssa niin se, kun Jussi piti Laihian herättäjäjuhlilla puheen, joka jäi meidän mieleen varmasti, te muistatte sen lähes kokonaan, mitä Jussi puhui. Mutta erityisesti jäi mieleen se, mitä sen puheen, liikuttavan herättäjäjuhlapuheen jälkeen, missä me kälviäläisetkin olimme opettelemassa herättäjäjuhlien järjestämistä, jonka saimme sitten sen jälkeen pitää Kälviällä. Siellä veisattiin virsi Ratki taivaassa, joka uskon, että oli Jussille hyvin tärkeä. Teille lapset ja Jussin perhe ja myöskin meille kaikille puhutteleva virsi. Olen joskus äitini kanssa sitä laulanut yhdessä, mutta en uskalla nyt ottaa sitä, koska saattaa olla liian herkkiä muistoja niin Jussista kuin tämän virren kautta monesta muutenkin. Mutta jos saan lukea sen teille, varmaan voitte mielessänne hyräillä sitä tuttua melodiaa Ratki taivaassa, joka on Laurentius Laurinuksen sanoittama psalmin virsikirjan virren 529 kannavirsikirjan mukaan. Kuuluu näin. Ratki taivaassa on ilo määrätä. Siellä autuaiden kanssa on riemu ääretön. Soi enkellaulu. Pyhä on Jumala, Herramme Sebaot. Akki himmelen,